No niin, morjesta vaan kaikille. Se on Kokedoke täällä. Ja tänään jatketaan taas Minecraftia. Ja me jäätiin siihen, kun me puhuttiin siitä, niistä, tai joo, okei, unohdetaan se. Jatketaan tätä talon rakentelua, ja tänään voitais kyllä käydä tuolla mainaamassa. Eli kaivamassa voitais käydä. Tässä vähän foodia meille. Noin. Eli tän... Okei, me tehdään uudenlainen tästä talosta. Noin. Noin tonne ja toi tohon ja toi tohon. Laitetaan nyt ekana nää ruuat. Joo, noin. Tehdään yksi tällainen. Noin. Ja käydään hakemaan vielä vähän lisää puut, niin saadaan tehty meille hieman charcoalia. Joo. Moi. Tehdään tänään tästä talosta nyt vähän erilaisempi. Tai vähän noit musiikkeja pienemmän. Nyt se on vähän kiempi. Noin. Näin. Okei, nyt meillä on tarpeeksi. Totta jonkun verran, että niistä saa charcoalia. Pitäisikö meidän tehdä vielä kakkosuuni? Joo. Tehdään toi lattia sitten kivestä. Joo, tehdään näistäkin. Laitetaan noit tonne. Noin. Ja me puretaan varmaan koko tämä paska. Joo. Ja koko tämä. Siis ei tätä kehystä, vaan otetaan nää ikkunajutut pois. Nää oli aivan hirveet, siis aivan järkyttävä. Mä koitan oikeesti panostaa siihen niinku, mitä mä teen. Ja tehdään tähän niinku tällainen hajurako. Ootakas. Toi nyt jotenkin väreilee ikävästi toi. Toi mun kuva. Ihan sama. Ikävästi toi kun tolle... Vittu tää vähän lagaa. Anteeksi. Kiroiluni. Mip map. Max frame rate. Ehkä se pitäisi olla tossa sitten. Filterin. Nyt! No nyt on paljon parempi. Joo, nyt on paljon parempi. Joo. Tänään nää pois. Mutta jos laittaa arcade woodia tohon. Se vois näyttää hienolta. Joo, kyllä se voisi ihan sopia tohon. Joo. Vielä yö tulee. Loistavaa. Noniin. Fuck you, chicken. Gimme chicken. Kiitos. Noniin. No niin, ja nyt nukutaan. Joo, okei. Joo. Okei. Eli noi tuolla paistuu, niin me voidaan tehdä uusi kirves. Näin. Haetaan noin.
No otetaan kuitenkin sitäkin puu. Tai sitä puuta. Arcade wood. Ja kannattaa tehdä nyt se arkku ihan kohta. Noin. Bää. Pik. Spain. Perkele, tuolla siftiä. Ihan just hiljaa, hiljempaa. Hiljaa. Mä teen kohta lammasfarmin. Joo, kyllä se olisi ehkä ihan järkevää. Muuten. Tehdään lammasfarmi. Eiköhän nää 22 riittäisi tohon ainakin. Hitto, mä en nyt keksi mitään puheenaihetta. Tässä miettii, no kuitenkin. Niin, mites päivä on mennyt? No, mä oon kylillä nytten, oltiin kavereiden kanssa kylillä ja mitäs nyt? Päivä mennyt ihan hyvin. Ihan hyvin on mennyt päivä. Voi vittu nyt! Kerran vielä, jos sä nyt... No niin, kiitos. Joo, kyllä mä laitan tosta myös. Tää kohta meidän kannattaisi kyllä tasoittaa. Otetaan tästä jonkun verran. Mulla tuli mieleen, että CS-ääkin pitäisi kuvata jossain vaiheessa. Noin. Tästä pitää vielä jonkun. Joo. Ja tämmönen kiva aita tänne. Joo. Ja nyt mä keksin hyvän tämmösen... Mitä mä tän nyt suunnittelen. 3 leveä. Eli... Joo, tää on 3 leveä. Joku 2. Joo, se on 2. Kyllä, se on 2 leveä. Toivottavasti toi mä uskon, että toi Steam-juttu näkyy tossa. Oli yksi kaveri Steamiin kirjautunut, niin Ja mä voisin itekin alkaa tekemään noita laatikkoavailuja. Että mulla on toi yksi ase, toi AVP Redline. Säträkkinä. Se oli aika hauska kohtaus, kun mä sain sen vielä kuvattuukin, niin pitäisiköhän se julkaista. Mitä mieltä te ootte? Noin. No vittu. Ja mulla nyt kerron, että sunnuntaina, eli huomenna, eli siis... vittu kun menee sanat sekaisin. Sunat sakaisin.
Niin huomenna mä en tuu tekemään videota, koska huomenna mä lähden mun äidille. Koska mä menen sunnuntaina kaverille, niin mä menen äidille huomenna pakkaamaan. Kun mä lähden kaverille. Ja kaverilla me tehdään, mä otan läppärin mukaan, en mä tee siellä videoita, mä en halua. Mutta me tehdään semmonen editti, niinku kun me ajetaan autolla ja prätkällä ja mönkkärillä. Niin teen siitä editin, en mä tiedä haluanko mä se julkaista. Tai katsotaan, siitä voi tulla niinku sellainen, että voisi julkaista. Siitä tulee ihan kiva. Siitä rissusta. Okay. Jos mä laitan se tuohon. Joo. Joo, nyt oikeesti. Noin. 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 Ja noin. Eli tähän menee niinku vähän kaikkea roskaa. Eli noin, noin, noin. Noin, noin, noin. Noin, noin, ja... Noin. Okei. Mä katson nopeasti paljon ollaan nauhoitettu. 12 minuuttia. Ihan hyvin ollaan tässä nauhoitettu. Anteeksi, mulle soitetaan pieni tauko. Hetki. Tuossa tuli tommonen pieni, nopea pyhely. Joten tehdään tää sittenkin tällä tavalla. Vai tehdäänkö? Tuossa nyt. Ei vittu nyt. Hyvä on, ei tehdä sitten tolla tavalla. Vaan tehdään se sitten vaikeamman kautta. Eikö siis voi... Oi jumalauta. Ei vittu nyt ihan oikeesti, saatana. Aha. Ai se olisi noin voinut tehdä. Sitä menee niin häsläykseksi jo. Ja tohon me voitais laittaa tohon väliin jotain siistiä. Joo. Joo. Tuohon me voidaan laittaa jotain siistiä. Katsotaan, mä koitan sisustaa tätä kämppää jotenkin hienoksi. Kato nyt ihan noin vois sopia. Joo, ihan just tain lopettaa, koska mä oon tosi väsynyt, mulla on ollut semmonen hauska päivä, ollaan vähän... Joo. Noin. Noin. No mä en tiedä mitä tän kannattaisi kuitenkin tehdä, mutta mä ajattelen, että nää olisi nyt vähän helpompaa. Noin. Ja...
Mä voisin... Joo, myös näinkin tehdä, että tää tulisi näin. No sen sit näkee. Kuin hirveä tästä nyt tulee. Oi Jeesus sentään. Ensimmäiset hirviöt. Koot mä herään johonkin, kun zombi tulee. Fuck! Okei, nyt saatiin jonkun, aika vähän kuitenkin saatiin tätä tehtyä, mutta joo, seuraavalla kerralla sitten nähdään. Minä olin Kokedoke ja nähdään ensi kerralla. Se on moro.